Sector is clear. Give us everything we got! All wings! Ja morjesta vaan kaikille, se on Temetsu täällä ja tervetuloa takaisin seuraamaan Star Wars Battlefront 2 läpipeluuta ja nyt lähtee käynti osa 9 ja... Tästä varmaan tulee hyvin vaikeeta sitten tästä kohtaa näyttää ainakin siltä. Siv. Tai Sriv. Miten tuokin lausta? Sriv. En tiiä. Hei, voiko tonne hypätä? Se näyttää ihan, että sinne voi hypätä. En ehkä testaa sitä. Mummimamma vaapukkamehu varastot täällä. Kokonainen järvi tällainen. Tai tulivuorillinen tämmöstä. Mutta eiköhän vaan mennä. Eiköhän mennä. Smoke grenade. Okei, mä pystyn heittämään smokea vähän. Katsotaan, mä pitää sitä tekee. Sharp shot, landing vocals on up to 5 enemies before delivering a flurry of powerful shots against each one. Disabler. Lando deploys it to sticky device. Okei. Lando! Hei, älä juokse. Meidän pitää mennä hiljaa. Siistii. Nyt räjähtää. Haboom. Vähän tätä mitään. Okei, heitetään smoke. No, sehän oli hyvin heitetty smoke. No, eikö mene täältä? No niin, nyt lähtee. Kamaa, kun... Pitäis mulla asetuksella vaihtaa tää, kun tää... Kääntyy niin saakeli huonosti. Tai liikaa kääntyy sillä. Smoke! Paljonko ne ottaa hittiä oikein? Au au, ei! Moro! Oh, I will get you. Hei, miksi te heitätte koko ajan minua? Ei saa heittää. Ellette halua jälkiseurauksia. Heitetään smokea, niin ei näe mua. Tähän on kätevä. Oi oi. Okay, that's that. Hyvä. Siinä oli ne. Generali Zhao. General... I am General. Täällä vähän vuotaa nää. Mitä ihme? Mitä mun pitää tehdä? Mitä me nyt te tehdään? Ah, jaa. Sori. En huomannut. Se on jumissa. If we start the assembly line, it should carry us inside. Sittenkö me tänne? Kyllä. Here, climb into this cockpit. Can you move? Your cape is in my way. I know. You have no sense of personal space. But I have a great sense of style. Are you seeing this? This facility isn't abandoned.
They're in full production. Okay, so we'll steal the weapons and shut down the factory. Easy enough. But that's what you said about rescuing Han Solo from Jabba's palace. We'll figure it out. We always do. Nothing ever goes according to plan when you're around. Nämä on niinku hyviä ystäviä. Meidän pysäkkimme on tässä. Thank you and come again. Okay. Let's get to that central terminal and shut off the power. When I open fire, you know what to do. Clear the area. Okay, meidän pitää hata nämä sitten. Ihmettä tuo teki. Au! Wow! Easy, you said. Moro, heippa! Hei hei! Pew! Kepuu! Koitetaan heduja saa tässä. Noin. Mikä ne tuo? Mä en tiiä. Mä ajattelin, kun se keltaisella vielä palaa, niin... Aina on vaan valot. Näköjään, jotka palaa keltaisella. Au. Noin, ja... Taasin. Miten niillä taas on heavy weaponeita? Noi, mitäs siellä? Ai siellä. I know. Missä onko lisää? Varmaan täällä jossain nyt on, kun ei kerro peli vielä mitään muuta. Käyväs täällä. Wow. Mitäs muuta? Hey, we're not dead. Nice. Let's get to that terminal and shut this place down. Okei. Okay. Missä miten shut this place down? No mistä minä ajan? Me oltiin jo täällä. No niin. You know what you're doing, right? Eh. Of course. En tiedä. Nice. Look like a power button to me. Okay, new plan. This place runs on lava, right? Yes. Why? What are you gonna do? Improvise. You just find us a ride out of here. Whatever gets me farthest from you. Okay, mitä me tehdään? New plan, kill the power. No niin, hyvä suunnitelma. Autsista. Ohei! Ihan kuin joku McGreen Ultimate. It's high noon. Sinne kuoli se. Liikettä, liikettä. Olihan se siellä joku. Ahu, nyt tää on Vayneri. Minähän en kuole. Noniin.
että kun mennään nokkavuotan nytte. Oh, smoke bomb! Sinne meni C. Ja sinne C. Jos mä olisin tohon kuullut, niin voi kiva. Kiitti moi! Häh? Aha. Sieltä pitää tulla piilosta vaan, niin... Moro! Joskus mä niinku ihan on... Ihan vaan muuta vaan osun noihin... Noitten päähän justis. Okei, okay, kiitos kun sanoit. Lava pumps could be just what I need. Moro! Smoke bomb! Mä heitin sen laava. Mä heitin sen savupommin laava. Ettei tää muu mitään. Oho, hedu. Smoke bomb! Ai ai ai! Eihän mä ota damage, please. Hyvä. Meinasin kuolla. Hello. Hei, tuu pois sieltä. Mä katohan, mä sain se siitä. So, about your plan. I'm working on it. Well, whatever it is, it would be great if it didn't get us killed. Now then, let's see what this does. Niin mikä? Tämäkö? New plan, sabotage the pump system. Where... Ai, joo, me justiinsa tässä. Mähän on hyvä, kun mä tuun justiinsa näihin kohti. Wow! Oisko aika niinku lähteä? Mutta minne? Auto next strategy. Ai moro! Moro! Smoke bomb. Pois vaan. No, I'm shutting it down. With lava. What about the weapons? I want them for the Republic. I'll apologize later. We can't let the Empire have these weapons. Hey, come on, kun mä en osu. Mitä ihme siellä on? Aha, joku heli. Immediately. Go before you die in lava. Minua et tapa. Minä en suostu. Ei ole! Kukaan ei ole täällä. Joo, kunnon mäkkäri. Ai moro. Suora pää. Hei, moro vaan roskapönttö. Eihän tässä saa enää mitään selvää kohta, että missä on kaikki viholliset, kun... Nää näkyy vaan keltaisena. Create an exit. Ahaa, jaa jaa. That didn't work. Maybe it's this button. What button? Bus on button. No niin. Suunnitelma. Oh, I don't have time.
after this. Ammu sitä tai jotain. Just shoot the thing. Okei. Okay. When in doubt, blast it. Kyllä, hyvä suunnitelma. Oh, mitä? Se ei hypännyt. Miksi ei hypännyt? Vai eikö siihen vielä olisi voinut hypätä? En tiedä. Ehkä mä olin liian aikaisessa. Hyppäsin, taisin hypätä liian aikaisin. Aha, mä jo niinku rikkoin sen jo, okei. Okay. No, otetaas vähän aikaa. No niin nyt. Ui! Ah, come on. Mä se juossu sitten siinä toisen hypyn jälkeen. Okei, okay, mä en mene niinku silleen suoraan, että mä hyppään heti alkuunsa. Noniin. N, yhte. Get out already, koko ajan. Did you find us a ride? New plan. Meet me in the back near the assembly line. Täällä on aika kuuma varma. Ai että, oi! Moro! Mitsyriv. Missä? Missä mä sen tapaan? Look, I'm taking another enormous risk! Are we running away? I could kiss you! Ai siinä. No niin, let's go. Tälläkö me nyt mennään jymisen? No niin. Motion scan. Scan the surroundings enemies behind cover and highlighting them for all the allies. Anti-vehicle missile. Fires an anti-vehicle smart rocket which can self-adjust the inflator to hit if vehicles too close to it. Grenade launcher fires multiple... Okei. Okay. Elikkä meillä on skanneri, ohjus ja granaatit. Pystyykö tällä menee laavassa vai? No, ei varmaan. Steal the Empire Shadow. Great, how many weapons are we picking up? Zero. We seem to have melted them. Then what's our cargo? One desperate Duros and a ridiculous man in a cape. I was very specific about your mission. Aiden, are you still there? I lost her. What was that? That was the sound of my plan working perfectly. No mä en koe muuta ratkaisua kuin vaan mennä tästä laava yli. Otan mä damakeista, mutta ei mitenkään paljon sitä damakea oteta, niin ihan hyvä. Au. Sinne meni. Maara! No, nyt lähtee jymistelee. Juokse, juokse. The volcano's going to erupt, isn't it? Actually, don't tell me. I want it to be a surprise. Ah, boom. Wow. Mä en ota mitään, vaikka ne on tynnyrit niin. Kuinka voi olla näin huono sihti jopa tämmöisellä jörkällä? No, jos siinä pitää olla sitten ees. Mennään vähän lähemmäksi. Toivottavasti me kestetään. Joo, moro. Hei, minäs teillä on matka? Se on muuten meidän alus. Antakaa meille se. Mä en näe mitään. Oh my god. Hei, äkki. Kun tää ase yli kuumenee kova. Ette oo tosissaan te me. Joku tulee pelastamaan meidät, Aiden tai joku.
I die here? It would be fine. Destroying that factory had a bigger impact than we thought. Admiral Akbar is calling all Republic ships to Jakku. The whole Imperial fleet is there, minus the equipment they would have received from Sullust. I expect my father will be there too. But catching him is no longer our priority. This battle could be the end of the war. Let's get in, and we do what we can to help. Calls. Too many to count. Del, the Corvus is yours. Cover the sky. Shriv and I will help on the ground. Hold on a moment. Aiden. Make sure you come back. Make sure I have a ship to come back to. Hey, Shriv. I hope you survive this incredibly dangerous mission as well. Thank you, Del. Your friendship means everything to me. Okei, mutta lopetetaan tämä jakso tähän tästä Star Wars Battlefront 2 läpipelusta. Kiitos todella paljon, että katsotte. Muistakaa, että tykkää, jos piditte, jos haluatte tukea meikä ja tätä videota, niin jättäkää tykkäys ja tilatkaa kanava. Ja jos kiinnostaa videot ja muistakaa painaa ilmoituskello päälle, niin saatte aina ilmoituksen uusista videoista. Mutta ei muuta, meikäläinen oli Temetsu, kun te aina nähdään ensi kerralla tyypit, kun jatketaan Star Wars Battlefront 2 läpipeluuta. Mutta ei muuta, se on mun puolesta sitten. Moi moi!